Hei kaikille. Tosiaan Anna-Kaarina Linna ja toimin Oulun yliopistossa, vastaan siellä meidän sähköisestä opinnäytteiden arviointi, hyväksymis, julkaisu ja jopa voidaan sanoa, että siihen kuuluu myös arkistointi. Eli toimin pääkäyttäjänä tässä järjestelmässä. Ja kerron nyt sitten tietenkin ihan tämän oman positioni takia niin nimenomaan tästä ylemmän tutkintovaiheen opinnäytetöistä, koska niitä me tällä hetkellä siellä käsitellään. Toki nyt tämän vuoden alusta ollaan aloitettu sitten siirtyminen myös e-kandeihin, eli ne tulee mukaan tähän meidän järjestelmään, mutta siitä ei ole vielä kokemuksia muuta kuin pilotointivaiheesta, mutta että ne oli hyviä ja sen takia siirryttiin. Eli tämä on mun lähtökohta tähän. Näin. Eli nyt mitä tässä on muutaman vuoden, eli mehän aloitettiin 2013 vuoden alusta, niin mitä on semmoisia huomioita tähän mennessä tullut? Eli ensimmäinen tämmöinen ihan selkeä on se, että ylemmän tutkintovaiheen opinnäytteet on muuttunut paljon monimuotoisemmaksi. Artikkelimuotoisia opinnäytteitä tehdään tosi paljon enemmän. Meillä esimerkiksi Oulussa lääketieteen tiedekunta tekee suurimmaksi osaksi artikkelimuotoisia opinnäytteitä, joka tarkoittaa sitä, että opinnäytteeksi hyväksytään käsikirjoitus, jota tarjotaan johonkin lehteen, tai opinnäytteeksi hyväksytään käsikirjoitus, joka ei ole hyväksytty johonkin lehteen. Mutta silti opinnäytteellä on yhä vahva tämmöinen fyysinen luonne. Eli sähköinen julkaiseminen on tuotu tämän perinteisen rinnalle kuitenkin, eikä ole saavutettu semmoista 100% vastaavuutta. Eli ohjeistus on muuttunut hyvin hitaasti, julkaisuprosesseja ei ole välttämättä muovattu eikä yhdenmukaistettu tämän sähköisen julkaisemisen myötä. Eli että on vain rakennettu rinnalle toinen järjestelmä. Mutta nythän nämä syöttö- ja julkaisujärjestelmät on alkanut yleistyä. Meillä tämä nyt oli kansallisella tasolla ensimmäinen, mutta Helsingissä viime vuonna otettiin käyttöön vastaava, ja ehkä on tullut jo muutakin. Nyt en ihan viimeaikaista tietoa ole katsonut, että missä, onko muualla tällaista, jossa olisi tämä hyväksyminen ja julkaiseminen yhdistetty. Mutta nämä yleistyy. Siihen on monia syitä. Kaikki opinnäytteet halutaan sähköisesti saataville. Ja on myös yleistynyt tämmöinen näkemys, mikä me hoksattiin silloin Oulussa jo, että sinänsä tämä hyväksyminen ja julkaiseminen on osittain sama asia. Ne ei välttämättä ole erillisiä. Töiden aitous voidaan varmistaa tällä tavalla paljon paremmin kuin ennen. Ennen opinnäyte hyväksyttiin, sen jälkeen opiskelija tallensi sen sitten julkaisuarkistoon, eikä kukaan voinut tietää, onko se sama versio. Tällaisella järjestelmällä sitä pystytään seuraamaan, että versio pysyy samana. Toki on sitten tämä, että tähän on saatu näitä viitteiden tarkistusjärjestelmiä mukaan, eli myös se suoja kopioinnilta. Meillä on Urkun käytössä, Turniton on käytössä monissa muissa paikoissa, mutta nimenomaan meillä on tämä Urkun integroitu tähän järjestelmään. Yliopiston kannalta tärkeä pointti on se, että halutaan harmonisoida näitä julkaisu- ja hyväksymisprosesseja, saa kustannussäästöjä ja tavallaan se pointti siihen, muistan aikanaan, kun meillä koulutusrehtori ajoi tätä hyvin, hyvin voimakkaasti takaa, että pointti on siinä, että saadaan niin kuin se huomio ja resurssit nimenomaan siihen substanssiohjaamiseen, että kaikki muu härdelli vähenee. Et siinä on tavallaan myös sitten tämmöiset taloudelliset syyt. Opinnäytteen julkisuuden lähtökohdat on hyvin simppeleitä. Kaikki opinnäytteet on, ne on viranomaisen asiakirjaa, ne on julkisia. Salaisia opinnäytteitä ei voi tehdä. Opetusministeriön yli 10 vuotta vanha 2004 julkaisema ohjeen mukaan, joka on yhä voimassa, eli salaisia ei tehdä.
Mutta se julkisuus ei tarkoita sitä, että ne olisi avoimesti saatavilla. Eli julkisuustavoite täyttyy ihan sillä, että se opinnäytetyö on jossain pyydettäessä nähtävillä. Se riittää niin kuin lain, julkisuuslain mukaan. Eikä siihen opinnäytteeseen tosiaan mitään salassa pidettävää saa sisällyttää. Ne pitää jättää tausta-aineistoon, jota esimerkiksi meillä ei syötetä tähän meidän järjestelmään. Tämä salassa pidettäviä tietojen lista, asiakirjojen lista on todella pitkä. Se löytyy myös tuolta julkisuuslaista. Ja avoin sähköinen julkaiseminen on sopimuksen varasta. Eli opiskelijalta pitää pyytää siihen lupaa. Se ei sinänsä vaikuta opiskelijan tekijäoikeuteen eikä muuhun tällaisiin asioihin, mutta että se on luvan varasta. Yleensä kun puhutaan opinnäytteiden avoimesta julkaisemisesta, kaikki on todella, niin kuin, se on hieno asia, se on hyvä, se näin täytyy julkaista. Se on eettisesti perusteltua, julkisesti rahoitettu koulutus tuottaa avointa tutkimusta. Mutta sitten käytännössä on paljon syitä, miksi niin ei tehdä. Ja tässä on nyt listattu ne, mitä mä oon tämän reilun 3 vuoden aikana, nämä yleisimmät syyt, mihin olen törmännyt. Eli opiskelija tekee sitä työtä osana tutkimusryhmää, niitä tuloksia ei haluta julkaista ennen aikojaan. Sitten on juuri tämä käsikirjoitus. Meillä on tosiaan tiedekuntia, jossa on jo ihan tämmöinen ohje, että opinnoiteksi voidaan hyväksyä käsikirjoitus. Joko että se on hyväksytty johonkin tieteelliseen lehteen tai sitä aiotaan tarjota johonkin ennalta määrittelemättömään lehteen. Äärettömän yleinen syy olla epävarmoja, mitä siihen olisiko tullut pyytää lupaa. Ollaan otettu kuvia lehistä, netistä, kaiken näköistä, muokattu niitä itse. Sitten työ on valmis, pitäisi palauttaa ja aletaan ihmettelemään, että mulla olisi nyt 50 kuvaa tässä ja pitäisikö näihin johonkin pyytää lupaa. Niin tämmöinenkin on ollut, eli ei tiedetä. Ja ongelma on se, että kun opiskelijat etsii niitä ohjeita, niin meiltä löytyy ihan jo Suomessakin niin useita ohjesivustoja, yliopiston ohjeita, tekijäoikeusjärjestöjen ohjeita, jossa on lähes vastakkaisia neuvoja. Sitaattisäännös itsessään on niin niukka, että sitä pystyy tulkitsemaan lähes miten vaan haluaa. Toki sinne on voinut mennä tunnistettavia henkilötietoja. Ei ole ehkä hoksattu, että voi olla hyvin pieni otos, tutkimusotos, ja tätä ei ole ajateltu siinä tekovaiheessa. Yksityisten antama rahoitus määrää hyvin paljon. Yritysyhteistyötä tehdään koko ajan enemmän yliopistoissa. Heillä voi olla hyvin vahvat näkemykset siitä, että sitten tätä työtä ei tule olla missään näkyvillä. Siinä on sitten vähän ikävä kertoa, että opinnäytetyö on julkinen, että kyllä se pitää jossain olla näkyvillä. Toki sitten ihan tällaisia niin kuin, ihan tämmöisiä ymmärrettäviä, että opiskelija ei oikein, en minä kehtaa laittaa. Ja sitten just myös se, että ei oikein sitten tiedetä, että onko mitä hyötyä, sitä, onko se pysyvä linkki, mikä etu ja muuta vastaavaa. Että ihan, että nämä vaihtelee nämä syyt. Mutta tärkeä pointti näissä on se, että hyvin usein näihin syihin vaikuttaa joku muu kuin se opiskelija itse. Ohjaajan rooli näissä on tosi merkittävä. Rajatusta julkaisemisesta. Eli tässä on ihan selvä tämmöinen suhde tämän sähköisen julkaisumuodon ja noiden edellä lueteltujen syiden välillä. Mikä ennen oli ihan hienoa, ok, laittaa sinne kirjaston hyllyyn, niin muodostuukin vähemmän hyväksi asiaksi, kun se julkaistaankin sähköisessä muodossa, eikä anneta enää vaihtoehtoa. Niin me ei anneta enää vaihtoehtoa siihen, että kansitettuja töitä julkaistaan lainkaan.
Ja mä oon miettinyt paljon, että mikä tässä nyt on, että eihän se sähköinen muoto voi vaikuttaa siihen. Että samat ohjeet, samat säännöt, kaikki. Eihän tämä nyt voi olla niin, että se paperinen on jotenkin eri kuin tämä sähköinen versio. Ja tästä on seurannut se ihan tiedekunnista tullut toive, että rajatun julkaisemisen mahdollisuuksia pitää olla. Siinä vaiheessa, kun me rakennettiin tätä meidän laturijärjestelmää, se otettiin jo huomioon, koska tämä oli ihan ensisijainen toive tiedekunnilta. Eli pitää olla vaihtoehto. Ja meillä rakennettiin vaihtoehto niin, että opinnäytteet on luettavissa tietyiltä työasemilta, josta niitä ei voi sähköisesti eteenpäin välittää millään tavalla. Tulostusmahdollisuus on, mutta mitään muuta niille töille ei voi tehdä. Siitä on myös näitä, että on julkaisuarkistossa, mutta salasanan takana. Ja tuohon en malttanut olla ottamatta. Tämmöinen kansainvälinen harmaan kirjallisuuden seminaari tai konferenssi vuosittain järjestetään, niin siellä 2013 vuoden konferenssissa julkaistu 2014 niin tuommoinen mielenkiintoinen artikkeli, jossa todetaan tällainen yllättävä ilmiö, että sähköinen opinnäytteiden sähköinen julkaiseminen on jopa vähentänyt niiden saatavuutta. Ja nimenomaan tämä, että kun koko ajan tämä avoimen tieteen, avoimen julkaisemisen niin kuin, tavallaan tällainen ajattelutapa lisääntyy, tietoisuus lisääntyy ja tietään se, niin kuin tunnustetaan se tarve, niin silti voidaan katsoa, että näitä rajoituksia nimenomaan opinnäytteiden osalta on tulossa koko ajan enemmän. Kansainvälisesti embargot on se tärkein, eli opinnäytteille asetetaan jopa 6 vuoden embargoja. Ja niitä ei kyseenalaisteta. Opiskelija voi hakea sitä embargoa, mikäli hän pyytää noin 6 vuoden embargoa, tiedekunnan dekaani hyväksyy sen, mutta tutkimusten mukaan he ei kyseenalaista sitä millään tavalla. Että embargo laitetaan niin kuin kumileimasin. Sitten miten sitä nyt voisi ajatella, että avoin julkaiseminen opinnäytteissä lisääntyisi. Eli kyllä nuo kysymykset on ratkaistavaa, mitkä oli noita syitä, mitkä estää sen. Mutta kuka? Onko se kirjasto, joka yleensä kehittää näitä julkaisujärjestelmiä ja ylläpitää? Mä itse näen, että se olisi kirjaston rooli nimenomaan ottaa tämä aihe haltuun. Jonkunlaisia linjauksia on pakko tehdä, koska tapauskohtainen selvittely on aika mahdotonta. Volyymit on niin suuria. Jos puhutaan, että väikkäreiden kohdalla voitaisiin tapauskohtaista selvittelyä tehdä, meillä esimerkiksi Oulussa viime vuonna noin 140 väitöskirjaa julkaistiin. Opinnäytteitä hyväksyttiin Laturin kautta noin 1200. Ei mitään mahdollisuutta tällaiseen. Nyt kun meille tulee kandit, siitä tulee toinen 1200. Ei me voida joka tapausta ruveta käsittelemään erikseen. Mä näkisin, että yhtenäiset linjaukset, mitä opiskelija voi tehdä, mitä ohjaaja voi tehdä, joko ne, että ne on organisaatiotason yhtenäisiä linjauksia tai sitten kansallisen tason yhtenäisiä linjauksia tähän opinnäytteiden sähköiseen julkaisemiseen, koska niihin kansitettuihin tuskin ollaan koskaan enää palaamassa. Ja kyllä mä näkisin, että sillä on vaikutusta siihen itse siihen opinnäytteen ohjausprosessiin, että tietenkin ohjaajien kanssa tiivis työskentely, koska tämä julkaiseminen huomioitu jo alkuvaiheessa. Nykyajan ohjeet ei tähtää siihen, että se opinnäyte tulee julkaistua sähköisessä muodossa. Se on vielä monelle yllätys sitten, kun pitäisi alkaa valmistua. Ja mä näkisin, että tämä ATT-hanke on yksi kanava, jota kautta näitä asioita voitaisiin ottaa keskusteluun ja linjattavaksi. Sitten tuossa viimeisellä kalvolla ihan vaan tämmöinen vielä niin kuin ihan kokemus tältä meiltä. Eli tämmöinen koko tämän opinnäytteen hyväksymisprosessin kattava järjestelmä on hyvä. Voi edistää sitä avointa julkaisemista, kyllä. Mutta
esimerkiksi meillä ensimmäisenä vuonna avointen opinnäytteiden prosentti oli noin 44, sitten 47, viime vuonna alettiin olla 50, eli vaan puolet julkaistaan avoimesti ja ne loput on vaan siellä kirjastossa luettavissa ja niitä kysytään todella paljon. Ja se on ongelma sitten, kun niitä kysyjiä on ympäri Suomea, että miten me toimitaan. Tulkaa tänne Ouluun lukemaan. Kaukopalvelun kautta kysytään myös todella paljon näistä asioista tuossa työpajassa sitten näistä käytännön asioista tosiaan enemmän. Eli vielä niin kun pointtina se, että tämmöinen teknisen infran rakentaminen ei riitä, vaan että siinä samalla on luotava ne palvelut, resurssoitava palvelu. Tämä on yleensä pysyvää resurssi. Opiskelija tekee opinnäytteen kerran kaksi. Hän ei opi niitä käytäntöjä. Siihen on resurssoitava niin, että se palvelu on pysyvää. Mutta myös sitten siihen kehittämiseen ja osaamiseen, koska tässä on sellaista osaamisalaa, mitä kirjastoissa ei hirveän paljon vielä ole. Ja tosiaan organisaatiotasolla päätökset tehdään, niin siinä myös sitten katsotaan se, että mikä on se pysyvä resurssi, mikä siihen tarvitaan. Ja tietyt linjaukset tähänkin olisi tärkeitä. Ja ihan loppuun laitoin vaan tuo, en aio tässä nyt avata tuota linkkiä, mutta että me ollaan laadittu tämmöinen opinnäyteopas, jossa on tämä koko arviointi, hyväksymis, urkund, koko tämä prosessi sinne sähköiseen arkistointiin asti. Ja siellä on ihan oma osuutensa sitten näistä tekijänoikeuskysymyksistä, usein kysyttyjä kysymyksiä vastauksineen ja muuta. Eli me ollaan pyritty tällä tavalla. Mä aikanaan tätä tein yliopiston lakimiehen kanssa yhdessä ja totesin, että se on tosi hyvä. Ja näitä kysymyksiä tulee siis, niitä tulee koko ajan, että tuota, nimenomaan näihin kolmansien osapuolien aineistoihin liittyen ja tähän myöhempiin julkaisumahdollisuuksiin. Sitten tuossa ihan viimeinen on vaan, on koonnut mielenkiintoisia artikkeleita, mitä on kirjoitettu nimenomaan tästä aiheesta, miten sähköiset opinnäytteet näkyy missäkin ja mitä uhkakuvia on, mitä etuja on näissä järjestelmissä. Sitten ihan vaan tuohon alkuun nämä tämänhetkiset tavallaan kansalliset linjaukset. Kiitos. Kiitos Anna-Kaira. Nostit esille tärkeitä asioita nimittäin näistä opinnäytteiden avoimuudesta ja siirrytöistä asioista. Ja ihan hirveästi tämän ATT-yhteydessä puhuttu ja kuitenkin kysymyksessä on aika julmetun iso kokonaisuus niin kuin kaiken kaikkiaan. Ja sähköisen arkistointiin ollaan menossa varmaan ihan joka paikassa, ennemmin tai myöhemmin. Kyllä. Se on ihan varma asia, eli nämä asiat täytyy yksinkertaisesti ratkaista. Kyllä, kyllä. Olisiko kysyttävää? Jaara Lattonen Seinäjoen-ammattikorkeakoulusta. Ehkä kysyttävää, mutta ihan kommenttina, että ammattikorkeakouluthan on jo vuodesta 2008 tallentaneet opinnäytetyönsä Teseus-julkaisuarkistoon. Ja en tiedä nyt koko valtakunnan tilannetta, mutta meillä SEAMKissa heittäisin semmoisen arvioin, että noin 80% opinnäytetöistä on siellä avoimesti saatavana. Ja meillä on valtakunnallisesti aika yhdenmukaiset prosessit siihen tallennukseen. Kiitos tuosta kommentista, koska se oli mulla täällä muistilapulla, mutta tämä on niin suttunen, että mä en sitä muistanut lukea täältä. Eli nimenomaan nyt mä puhuin yliopistoiden tilanteesta, joka on mun mielestä huolestuttava. Ammattikorkeakoulut on hoitanut tämän todella hienosti, ja kun on käynyt keskustelua esimerkiksi opetusministeriön kanssa näistä asioista, niin he on myöntänyt, että he ovat pitkälle pohjanneet sen heidän aikaisemman
positiivisen näkemyksen nimenomaan ammattikorkeakoulujen tilanteisiin. Kyllä. Että tässä on tosiaan, että yliopistoilla tilanne on eri ikävä kyllä. Yliopistosta ohjaajan roolissa ja muutenkin. Haluaisin kysyä tyhmän kysymyksen, että onko opinnäytetyö julkaisu? Tämä nimittäin tulee esiin aika usein ihan jo siinä, että kuinka opinnäytetyöihin viitataan lähdeluetteloissa. Aika vakiintunut kommentti on viitata niihin julkaisemattomina opinnäytetöinä, joilla ei ole ISBN, joilla ei ole kustantaja, kotipaikka ja niin edelleen. Ja tämä herättää aina välillä minusta ihan hyvää keskustelua, että mikä nykyjärjestelmässä rankataan julkaisuksi. Eli mä en tiedä, ymmärtääkö kukaan tässä porukassa tämä on kyllä, kysymys. Kyllä, minä ainakin ymmärrän. Kyllä, mä olen keskustellut tästä kansalliskirjaston lakimiehen kanssa tästä opinnäytteen julkistumisesta ja julkaisemisesta. Opinnäytehän julkistuu siinä vaiheessa, kun se hyväksytään. Mutta sitten se, että siitä tulee julkaisu, niin edellyttää jonkunnäköistä sen työn välittämistä. Eli että tässä on ongelma on se, että tämä tekijänoikeuslaki, missä tästä asiasta puhutaan, niin on hyvin niin kuin vanha. Eli siellä puhutaan paperimuotoisista töistä. Ja on hyvin vaikea siirtää sitä tähän sähköiseen ympäristöön. Mutta tämän kansalliskirjaston lakimiehen näkemys oli, että jos tämä opinnäytetyö on luettavissa vain tietyllä työasemalla ilman tulostusmahdollisuutta, voidaan puhua vain julkistetusta työstä. Mutta jos opinnäyte tallennetaan julkaisutietokantaan avoimesti saataville, se on julkaisu. Eli tämä menee niin kuin tosi tämmöisiin niin kuin, pikku, niin kuin tämmöisiin pieniin pikkutarkkoihin sfääreihin tämä pohtiminen tästä asiasta, mutta kyllä niin kuin esimerkiksi meillä yliopistossa, niin kun opiskelijat viittaa opinnäytteisiin, ne viittaa niihin julkaisuina joka tapauksessa. Koska kansitettujen opinnäytteiden aikana, jos se opinnäyte oli lainattavissa sieltä kirjastosta, se oli julkaisu.